Moi kaikki, mä oon Karkki ja mä kerron itsestäni tässä videossa. Eli mä oon Pinkki, niin kuin näettekin. Mulla on tuuhea turkki ja täällä korvissa on vähän sellaisia karkkimaisia raitoja. Mun perheeseen kuuluu äiti, isä, sisko ja veli. Sitten mun parhaat kaverit on Lilja, se on sellainen pupu niin kuin mäkin oon. Sitten sellainen, sanois nyt, mikähän nyt oli toi Miisa. Joo, Miisakin. Se on kissa sitten. Ja mun lempiruoka on spagetti ja jauhelihakastike. Ja mun lempijuomani on vesi ja mehu. Kiitos kun katsoit tämän videon. Hei hei!